Hei, mulla olisi mahtavia uutisia nyt teille. Me ollaan päätetty perustaa semmoinen membership-homma. Eli ensimmäinen taso meillä tulee ihan support, eli tämän hinta on 9,99 €. Siihen sisältyy korostetut kommentit YouTubeen, ja näihin kommentteihin se on aivan varma, että aina me vastataan. Ja sitten teillä näkyy muutenkin niin ensimmäisenä ne kommentit, koska ne tulee korostettuna ne kommentit. Meillä tulee nykyään niin, videokko menee, niin ne menee tekstitykselle aina, niin te näette meidän videot ennakkoon. Toinen, meillä tulee olemaan joka kuukausi tämmöinen tuotepakettiarvonta. Ja se tarkoittaa sitä, eli meillä on meidän uusia vaatteita ja kaikkia semmoisia, mitä ei välttämättä olisi vielä verkkokaupassa, niin me ennakkoon sitten niitä arvotaan niille kaikille membereille, jotka on tässä. Sitten siellä myös saattaa olla kesälle kaikkia pääsylippuja ja tämmöisiä, niin siellä on oikeasti tosi hyvät mahdolliset voittajia ja hyviäkin palkintoja. Kolmas, mikä meillä on, niin on vaikuta-osio siinä. Eli kun on memberi, niin me tullaan laittaa YouTubeen sitten semmoisia kyselyjä sinne tekstiosioon, mikä näkyy pelkästään membereille. Ja siellä saa esimerkiksi vaikuttaa sitten semmoisiin asioihin, mitä me tehdään, eli uuden auton rakennusta. Ja itse asiassa meillä on tällä hetkellä tuolla takana on yksi moottori, mutta me ei tiedä vielä, että pidetäänkö me sitä moottoria meidän tulevassa F22. Niin tämmöisiin asioihin me halutaan kysyä teiltä katsojilta sitten, tai membereiltä kysyä sitä, että mitä olette mieltä. Ja siihen pääsette sitten vaikuttaa, että mitä me laitetaan ja esimerkiksi kaikkia muita juttuja, mitä tulee autoon tai mitä me tehdään tai missä ajetaan, niin me halutaan kysyä sitten teiltä ja saada teidän mielipide siihen. Seuraavana on semmoinen erikoisuus. Tämä ei ehkä Helsingistä on vähän pitkä matka, mutta me tullaan järjestämään meidän membereille niin tallivierailupäiviä. Eli silloin me ollaan täällä tiimillä, ollaan paikalla. Meidän autot on täällä, mitä meillä on kaikki mahdolliset on näkyvillä ja pääsee tallivierailulle. Eli tämmöinen tulee sitten, ilmoitetaan myöhemmin sitten ajankohtaa, mutta se on membereille vain tämmöinen tallivierailumahdollisuus. Eli pääsee käymään tutustumaan tähän meidän talliin ja pääsee näkemään tämmöisessä mukavimmassa ympäristössä sitten meidän koko tiimin porukkaa ja pääsee kyselemään tämmöisiä juttuja, mitkä on kiinnostanut. Niin semmoinen tulee meillä kaas tähän memberihomma. Seuraavana on korkein taso, eli se on all inclusive. Ja tähän kuuluu sitten WhatsApp-ryhmään pääsy. Ja sen hinta on 19,99 € kuukaudessa. Ja siinä me tullaan käyttää sitä WhatsAppia. Siellä on minä, siellä on meidän tiimiläiset on sillä WhatsApp-ryhmässä. Ja me kerrotaan koko ajan tasalla sitä, mitä tapahtuu. Eli jos me tehdään autoon muutoksia, me päätetään jotain asioita, niin me laitetaan sinne Inside WhatsApp-ryhmään sitten kaikki meidän tieto. Ja siellä on helppo, jos teitä kiinnostaa joku, niin kysyä kysymyksiä meiltä. Me vastataan kyllä niihin sitten siellä. Ja sitten muutenkin, eli pääsee vielä niin nopeampaa näkemään ne kaikki päätökset ja mitä tapahtuu. Ja esimerkiksi kisojen aikana kulun, että mitä on tapahtunut tai miten meillä menee. Niin tää on niin se meidän korkea juttu. Ja tämä ryhmä on se, missä te päästä kaikista eniten sisälle tähän meidän sitten tähän toimintaan. Tämmönen membership-hommahan mahdollistaa meille sitten ihan erilainen. Eli me pystytään sitten tekemään, kun meillä on talvella on näitä jäärata-hommia ja kaikkia tämmöisiä. Ja yleisesti, kun autoa kehitetään, niin tämä jeesaa meitä tosi paljon. Totta kai videot kaikki tulee näkyy ihan samalla lailla niin yleisesti ottaen nämä oikeat videot, niin ne tulee YouTubeen ja siinä vain näkee aikaisemmin ennakkoa. Tiettyjä juttuja me halutaan laittaa sitten pelkästään membereille näkyviin, eli jos on semmoisia jotain testejä, penkityksiä, mistä halutaan tehdä nopeita videoita, niin semmoisia sitten tulee sinne pelkästään membereille näkyviin. Mutta kaikki pääasiat ja tämmöiset, niin ne tulee näkyy sitten ihan kaikille, eli sinne tullaan tuonne member-videoihin laittaa semmoisia uncut-versioita vähän enemmän sitten, niin pääsee vielä näkemään hieman enemmän sinne sisälle. Ja ne ei ole välttämättä niin nopea temposia, miten muuten on meidän videot, mutta siellä pääsee kyllä kunnolla sitten sisälle näkee, että mitä meillä tapahtuu aina kun tehdään. Jos kiinnostuit tästä paketista, niin se ei saa meitä ja ei muuta kuin tukea ja sitten valitsee sieltä itselle semmoisen sopivamman paketin, mutta se on pääasia, että jaksatte katsoa videoita, niin se auttaa meitä kaikista eniten, mutta totta kai se on meille plussaa, jos haluatte lähteä tukemaan meitä enemmän ja osallistua tähän member-hommaan. Kiitos!